No niin, hyvä päivä mun katsojat, eli nyt olisi taas viikko katsoa, nyt on viikko numero 170 sitten, ja viimeinen viikko oli sellainen, että tuli aika paljon kirjoitettua taas, ja kirjastossa lähinnä, ja sitten käveltyy paljon. Mä nyt on syksyn aikana, niin tuli ihan joku ehkä puoli kiloa painoa lisää, niin tuli nyt pudotettua tuossa painoa sitten. Ja mulla on nyt ollut vähän mä kävin yhdessä semmosessa terveysruokakaupassa, ja sen jälkeen niin kun mä söin niitä safkoja, niin rupesi taas tuo suolisto vähän niinku vaivaan, että mun pitää nyt vaan stikkaa noiden valintojen kanssa, mitä mä nyt oon tavallisesti syönyt ja silleen, niin toivottavasti se menee nyt tosta ohi, mutta sit sen lisäksi niin mä oon harjoitellut aika paljon mun niinku ääntä niinku tuolla, kun mä oon kävellyt, niin mä oon keksinyt kaikenlaisia biisejä, kaikenlaisia hassuja juttuja ja vähän erilaisia asioita kuin mitä mä oon aikaisemmin tehnyt. Sitten mä oon tässä tänään, mä oon lukenut, mutta tällä viikolla niin, ja pari viime viikkoa niin on tullut vähemmän kirjoja niin kuin luettua kuin ehkä aikaisemmin. Ja sit mä en ole nyt kuunnellut noita äänikirjoja ollenkaan, että mä oon tehnyt vähän erilaisia asioita. Mä oon huomannut, että mun kirjoittaminen niin ei ole ehkä ollut ihan niin hyvä kuin jossain vaiheessa, että mut nyt on hirveät pakkaset tuolla ulkona, että semmoista. Mutta joo, ihan hyviä kokemuksia tälläkin viikolla oli kyllä toisaalta, että se on vähän toi vaikeuttaa toi niinku noin kaikki vitu lumikinokset ja muut, niin tätä työskentelyä ehkäpä aika paljonkin vaikeuttavat, mutta sillä. Elikkäs kello on nyt 3:30 niin kuin yö. Ja tosiaan mä vähän on valokuvastakin tehnyt nyt, vaikka on toi talvi tossa, mutta toi pakkaset, mutta ei nyt oikein ole enää semmoista, että tulisi mitään hyviä kuvia, että tuolla toi syksy oli kyllä tosi hyvä. Tää vuosi oli vähän sellainen, että syksy oli tosi hyvä, mutta muuten niin, no viime syksy taas niin ei välttämättä ole, tai sitä edellinen, niin se ei välttämättä ollut niin hyvä, että sillä. En mä osaa oikein mitään muuta tästä viikosta silleen sanoa. Tää oli vähän tällainen, että kun nää vaihtuu tää season, ja nythän tulossa toi joulu tossa, niin se tulee olemaan sitten vähän erilainen juttu sitten kokonaisuudessaan, joo. Eli vaikeuksia tuossa kirjoittamisessa, vähän uusia juttuja mä oon keksinyt. Mä oon harjoittellut mun äänen käyttöä tuossa. Siitä on syntynyt sitten vähän videoita. Mä en ole hirveästi videoita tehnyt tällä viikolla. Niin. Välillä on tämmösiä viikkoja, jotka ei ole niin hyvin. En mä tiedä, mistä tässä on kysymys loppujen lopuksi, että joo. Pitää vaan jatkaa ton saman safkan syömistä, mitä nyt on aikaisemminkin tullut syötyä tossa, ja katsoa, että jos tossa nyt niinku palautus taas toi keho siihen muotoon, että siinä ei olisi mitään noita kipuja silleen, niin mutta aika paljon on tapahtunut parantumista tossa niinku esimerkiksi tossa kävelemisessä, että ei ole enää niin kuin semmosia kipuja. Mä oon opetellut ihan uudenlaisen tavan tavallaan kävellä.
Joo, tämä on vähän hankala vuodenaika siinä mielessä, kun rupeaa olemaan niin kylmää, että ei voi niin kuin... Niin, tämä on vähän hankala vuodenaika siinä mielessä. Sitten mä otin tuossa uuden tuommoisen unipäiväkirjajutun ja ihan selvästi niin nyt on ruvennut tuo unen näkö taas toimii paljon paremmin. Se on kun vähän vähemmän aktiivinen tässä elämässä, niin se rupeaa heti paranee silleen. En mä tiedä, pitäisikö mut taas ruveta vähän niin kuin keskittyä siihen vaan enemmän. Joo, ihan sama. Mut nyt mä ajattelin, että mä voisin syödä ja katsotaan sitten miten ensi viikko menee, mutta vähän pitää hidastaa niin kuin tätä tahtia tässä nyt kun on joulu tuossa tulossa. Ja katsotaan mitä sitten niin kuin ensi vuosi, toivottavasti nyt sitähän ei ikin tiedä, mutta toivottavasti pysyy hengissä ensi vuoden ja sitten tulisi semmoinen hyvä kans, että siinä olisi jotain luovuutta ja jotain läpimurtoa. Mä oon tehnyt näitä videoita jo 3 vuotta. Et ensi vuosi olisi varmaan aika ratkaiseva, se olisi 5. vuosi vähän niinku tätä juttua tai vähän niinku tätä totuusetsivä juttua, että tuntuu, että toi ensi vuosi tulee olemaan. Mä en tiedä, toivottavasti se on hyvä. En mä osaa vielä sanoa, mutta katsotaan. Kiitos, että katsoit.